Huomenta. Tänään tutustutaan vähän kulissien takana tämän meidän coachien arkeen täällä hallilla. Tämän päivän prokkiksesta niin suunnitellaan vähän jääreenejä, sen jälkeen katsotaan vähän pitsiturnauksia, ohjelmia, aikatauluja. Vähän ehkä sanallisesti käydään vastustajaa läpi, mutta enimmäkseen niin nälvitään toisimme ja juodaan kahvia. Sitäkin on varmaan hieno päästä seuraavaan. Tervetuloa mukaan tsiikaan. Tiukka alkuviikko takana, tuossa vielä oli eilen osalla testejä ja huomenna pitsiturnaukseen, niin tarkoitus on vähän tuossa ottaa hyvä lämpö, käydä liikelaajuudet läpi ja sitten herätellä vähän hermostoa, aktivoida keskivartaloa, vähän kuntopalloheittoja ja muutama mini-aita ja spurtti siihen päätteeksi. Siinä mielessä hieno tilanne, että meissä on tässä 5 äijää päivittäin paiskumassa hommia ja se oma rooli kiteytyy enemmänkin sit niiden ajankäytöllisten haasteiden kanssa ja se, että missä itse pystyy eniten vaikuttaa tekemään, niin tällä hetkellä normia apuvalmentajan työt, eli kesällä jääharjoitusten vetämistä enemmän tässä talvikauden aikana kuin Tome vastaa jääharjoittelusta, niin se suunnittelu mukana siinä yhdessä PTA Akin kanssa. Sitten sen jälkeen niin loukkaantuneet, niiden kuntouttaminen jäällä on pitkälti ollut mun vastuulla siinä ja sit siihen niin videoiden hallinta, eli koonti, vastustajan skauttaaminen, siitä videoiden tekeminen, normi omista peleistä videoiden tekeminen. Mä tällaisena nuorena jätkänä niin vähän kuitenkin yritän ylläpitää sellaista työilmapiiriä näiden meidän kokeneiden seppien kanssa, kenen elämänlanka alkaa olemaan nyt niin pikkuhiljaa kuitenkin loppuun palannut, niin mä oon täällä tällainen positiivisen ilmapiirin luoja ja sitten toisaalta niin kun kysyt muilta, niin vastarannan kiske. Ja Sami on aina joka asiasta eri mieltä. Se on mun vahvuus. Liigajoukkueen maalivahtivalmentaja ja joukkueenjohtaja ja sen lisäksi vielä AMOSen maalivahtivalmentaja. Eli käytännössä niinku, sillä tavalla kolme postia tässä on niinku vastuulla. Joukkueharjoituksessa palautteen antaminen ja sitten omien jääharjoitusten vetäminen, mitä nyt yleensä tänään tullaan hetki ennen muita jäälle ja jäädään hetki sen jälkeen. Ja peleistä palaute. Käytetään videoa silleen, että joka pelissä katsotaan videoa yhdessä maalivahin kanssa. Ja enemmän se on pieniä asioita, mitä siellä niin kuin fiilataan ja siihen tavallaan tapaan, miten pelitilanteita pelataan. Myös henkinen valmentaminen on ehkä se iso juttu myös tässä, että siinä ollaan niin kuin läsnä ja tukemassa. Joukkueen johtajana tässä liigajoukkueessa, niin siinäkin tietysti päivittäistä työtä on paljon ja joka päivä saa tehdä paljon hommia. Ja käytännössä niin kuin kaikki joukkueen niin kuin käytännön toimintaan, ehkä tuolla jää ulkopuolella enemmän liittyvät asiat, on niin kuin mun vastuulla. Median osalta haastattelut sun muut tulee mun kautta, eli kyllä siinäkin niin kuin aika paljon. Homma on varsinkin nyt tässä elo-syyskuun aikana, kaikki käynnistyy ja alkaa ja paljon on asiaa. Aika paljonhan tietenkin tää on tiimityötä, kaikki harjoituksen suunnittelu ja pelin läpikäyminen, mutta kyllähän sitten mulla tietenkin pakkien peluuttaminen ihan peleissä ja tietenkin sitten harjoittelussa on hyvin paljon puolustajien kautta seuraan toimintaa ja pyri auttaa ja kehittää sinne ja erikoistilanteet, että tuo alivoima nyt aika ihan ajankin käytön kannalta, niin aina se joku valmentaja on sitten enemmän vastuussa siitä jostain määrätystä aspektista. Ei tuohon tämän päivän harjoitteeseen, niin avauspelaamista käydään läpi, että eri variaatioita ja ajoituksia ja luistelulinjoja ja haetaan niin oikeaa rytmiä siihen ja sitten pelien kautta me taas päästään kiinni siihen tarkemmin, että harjoittelussa aina se on vähän semmoista simulointia vielä toistaiseksi, kun tässä vaiheessa kautta, kun ei pelejä ole alla ja
Nythän meillä on oikein mielestä erittäin hieno sillain tilanne tämä meidän pakisto ikäjakauman kanssa, että siinä on todella kokeneita pelimiehiä ja sitten on nuorempia, ei vielä niin kokeneita liigatasolla, jossa on iso potentiaali ja kokeneet pakit on hyvin kiinnostuneita auttamaan nuoria ja opettamaan mitä vaatii ammattilaisuus ja mitä vaatii liigapelaaminen. Ja siinä on semmoinen hyvä sekoitus tälle vuodelle ja on ihan mielenkiintoista päästä seuraamaan ja katsomaan, että missä mennään. Eli pakki hakee kiekko, pakki, sentterin kautta laitaa. Orain, mennään! Päävalmentajan tontti, se on aika monisäikeinen tänä päivänä, että se kuuluu paljon muutenkin kuin pelkkää valmentamista. Että jos miettii, niin kunnalla on tietyllä tavalla koko johtoryhmä ja siihen kuuluu huoltaja, tiedot, lääkärit, fysiot ja totta kai apuvalmentajat ja pelaajat. Me rekrytoidaan pelaajia, meillä on iso juttu on luonne ja minkälaisia ne on ihmisinä ja totta kai peliä ei pidä unohtaa, että se on myös tärkeä. Mutta hyvä fiilis, että on hyvin hitsautunut tämä joukkue yhteen ja hienoa, että mä oon saanut koota oman tiimin ja ollaan löydetty oikeita ihmisiä ja sitä kautta mä luulen, että me saadaan hyvä lopputulos ja ennen kaikkea tehokkuutta meidän toimintaan. Haasteellista päävalmentajana olossa on totta kai se, että tämä on tulosurheilu, ammattilaisurheilu ja se tulos ei saa viedä liikaa ja tänä päivänä media on aika kärkästä arvostelee ja varsinkin kun menee huonosti. Että totta kai siinä on tietyt haasteet, mutta itse tämä homma on halunnut ja sen kanssa täytyy elää ja mä ainakin nautin joka päivästä, joka hetkestä ja ennen kaikkea haluan kehittyä ja oppia uusia asioita. Huomenta. Tässä ollaan lentokentällä Tanskaan lähdössä. Kuvaaja ei pääse mukaan, mutta onneksi on kameran mukana, niin ei ole paniikkia.